Me olemme yhtä. Me olemme samaa. Mutta se, mikä on minulle itsestään selvää, on veljelleni unelmaa ja sisarelleni kangastus. Syömme hyvinvoinnin kakkumme itse ja poimimme elämän pullasta rusinat. Ei kaikilla oo aina ihanaa. Ei kaikilla oo aina ihanaa. Oisko keino, jolla maailman sais kaikille mukavaks? Kyllä vaan, jos laittais suut makiaks. Leivotaan, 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 jotta kaikki suunsa makiaksi saa. Jotta kansa köyhän maankin voisi saada piirakkaa. Jotta kaikilla ois kerran ihanaa. Jos palli vasta vois Afrikkaan, näen tortun taikka kaksi portetta. Se palkitaan vain pahan mielen pihtaamalla saa. Siis leivot tortuasi ja sitä kaikille. Tai sitten laita hillot tilille. Leivotaan, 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 jotta kaikki suu. Paitsi Eikka Vaina, liika lihava. Hän oli minun mieheni! Leivotaan, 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 jotta kaikki suunsa makiaksi saa. Tai jos ei ihan kaikki, niin edes muutama. No vähintäänkin Tommi Korpela. Sokeria voi vahdota, sitten kuivat aineet ja kananmuna. Taikina vuokaa laita päälle, levitä illoa. Vuorutuksen voi sulataa, kaikki massaksi sekoitaa. Paista 200, 30-40. Kaikki kostuttaisivat vain omaa torttuaan. Niin ei saada koskaan nälkää loppumaan. Se on kallis kitara! Älä koske siihen, hippi! Pukaliet toimittaja!